10 euroa PayPal. Se on tekstitiedosto, että menee sun murkaan siihen. Älä kuole. Onks se hyvä? Bisnesidea. What the f... Onks mulla se ampiainen? Get off my room, I play Minecraft. Hyvin se tulee tänne päin. Minecraft. Mikä toi on? Okei, okay, oota sekunti. Oh my god. Oh my god.